päällä. Mä tässä nyyppäilen, voin huutaa Evo, jos siltä tuntuu. Pikkusen voisit laittaa lisää valoa. Juuri piti sanoa tuo. Laita volyymea vähän pikkasen lisää, niin sitten on kaikki ok. Ja kun kysyit sitä kuka tulee tilalle, niin sieltä tuli Kyllä, Sperm Hans tuli tilalle. Warslattia korvaamaan. Mikä Sperm Hans. Ei jumalauta. Nyt niinku putos ihan kokonaan. Tupe kyselee täällä, mitä ihmeen pervoja noi on? Ketkä? Game TV vai vastustaja? Oho jakka. Päivän naurut tuli tässä kohtaa. Ei vittu, pitää ottaa tuo kuvakin tuolta pois, että pystyn nauraskelemaan täällä itseksi. No joko tämä minun koneeni tilttasi? Ei tiltannut. Näytti kyllä huonolta tossa hetki sitten. Mitäs me odotellaan? Ilmeisesti sitä, että tämä sperma... mä en pysty sen lausumaan. Tämä heidän paikkaava pelaajansa pääsee serverille. Ei tommosia nimiä saa oikeesti oo, kun ne ei pysty selostajakkaan lausuu nauramati. Oi. Kyllä nyt pitää rauhoittua. Mä laitan mutelle tuon mikrofoni hetki. Mä painan hetki ja alkaa ottaa nettiä. Pystyykö sä Jipli lausuu tää kyseisen sankarin niki nauramati? Et. Aha, täällä ilmeisesti aletaan olemaan ready. On palautetta siitä, että Spermans tulee paikalle. Noniin. Alkaa sitä pelit ja loppusta nauraa. Noniin. Mitähän hänellä on mielessä? Jotain juonittelua. Noniin, live, toinen tunti alkaa. Vastakkain siis Renegades Suomesta ja härskit norjalaiset. Renegades Suomi. Joo, mä en puhu mitään koreaa, ota ohjat. Nyt koota ittu. Renegades Suomi. Hohoja. Renegades Norjasta ja Venäse Suomesta. Näin. Kiitos, Nam. Kyllä. Nyt laitto niinku norjalaiset TV-selosta. Vielä sellaiset 10-15 sekuntia maksimissaan veikkaamaan. Arvatkaa, kuka se kopteria lentää. No niin, nyt loppupojat. Hans tulee alas taivaalta.